samankantaisten potenssien tulo. Jos meillä on vaikka 2 potenssiin 2 kertaa 2 potenssiin 3. Kantaluku on 2 ja ne on nytten samat. Ja 2 potenssiin 2 on 2 kertaa 2. 2 potenssiin 3 on 2 kertaa 2 kertaa 2. Silloin saadaan tästä 2 kertaa 2 kertaa 2 kertaa 2 kertaa 2. Ja nyt näitä kakkosia on 5 kappaletta. Tämä on sama kuin 2 potenssiin 5. Laskusäännöt sanoo, jos meillä on sama kantaluku ja kerrotaan keskenään, niin eksponentit lasketaan yhteen. Eli nopeammin oltaisiin saatu 2 potenssiin 2 kertaa 2 potenssiin 3 on 2 potenssiin 2 plus 3, joka on 2 potenssiin 5. Samankantaisten potenssien osamäärä. Se otetaan 2 potenssiin 4 jaettuna 2 potenssiin 2. Osoittajassa on 2 kertaa 2 kertaa 2 kertaa 2 ja nimittäjässä meillä on 2 kertaa 2. Nyt sieltä supistuu kakkosia pois. Sinne jää 2 kertaa 2, joka on 2 potenssiin 2. Samankantaisten potenssien osamäärässä eksponentit vähennetään toisistaan. Eli 2 potenssiin 4 jaettuna 2 potenssiin 2 olisi 2 potenssiin 4 miinus 2, joka on 2 potenssiin 2. Potenssin potenssi. Jos meillä on 2 potenssiin 3 ja tämä potenssiin 2. Nyt käsitellään ensin tämä ylempi potenssi 2. Saadaan 2 potenssiin 3 kertaa 2 potenssiin 3, josta tulee 2 potenssiin 3 plus 3, eli 2 potenssiin 6. Potenssin potenssissa eksponentit kerrotaan keskenään. Eli 2 potenssiin 3 potenssiin 2 on sama kuin 2 potenssiin 3 kertaa 2, joka on 2 potenssiin 6. Tulon potenssi. Jos meillä on 2a potenssiin 2, tämä on sama kuin 2a kertaa 2a, joka on 2 kertaa 2 kertaa a kertaa a. Sitä saadaan 4a toiseen. Jos korotetaan tulopotenssiin, kaikki tulon tekijät pitää korottaa siihen potenssiin. Saataisiin 2a toiseen on 2 toiseen kertaa a toiseen, joka on 4a toiseen. Osamäärän potenssi. 2 jaettuna 3 potenssiin 2. Tämä avattuna olisi 2 per 3 kertaa 2 per 3. 2 murtolukua kerrotaan keskenään, kerrotaan osoittajat keskenään 2 kertaa 2 ja nimittäjät keskenään 3 kertaa 3, josta tulee 4 per 9. Jos korotetaan osamäärää johonkin potenssiin, sekä osoittaja että nimittäjä pitää korottaa. Eli laskusäännöillä 2 per 3 toiseen on 2 toiseen per 3 toiseen, josta saadaan 4 per 9.